Isä, joka on kans melkein 140, niin päätti, että se tappaa sen kissan. Olipa hyvä, että leikkasin pippelin karvakki tänään, kun kuviakin otetaan. Ei tarvitse hävetä sitten huomenna. Sehän olisi ollut kauhea paikka. Huomenna herää ja lehdessä kaikki kuvat. Voi että. Kyllä se olisi ukkiakin hävettänyt semmonen toimi. Niin. Meidän isä päätti, että se tappaa sen. Niin, miksi? Koska se on niin vanha ja se Karvai! kuolee tosta muuta. Niin. Hei tyyppi, laita meidän housut. Hakaan kaikilla. Sun pakko on kahtoa mun kulleen, jos sä ei huvit. No eikö sä niinku huomaa näkökenttä ja sanot sinne Laita keskellä? silmät kiinni, se on niin yksinkertaista. Paljon yksinkertaista laittaa ne luomet alas. Mä en pysty, mä yritän keskustella. Et sä pysty vastustamaan mun piinistä. Tajoksaatko, kun tässä on niinku tää Aleksin kukkaraja, niin sun penis Tuleeko se heiluu yhtään siinä kuvia päällä. sillä? Noniin. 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 Yksi, kaksi, kolme.